Tämänkertaisessa videossa tutustumme Callawayn uusiin Opus SP wedgeihin. Käytännössä sun pitäisi joka vuosi uusia wedgit. Kukin dikkereistä pääsee vuorollaan kokeilemaan, miten uudet mailat eroavat vanhasta. Sen takia meillä on muun muassa tyhjiä parkkiruutuja tänään varattu täällä ja lyödään eri suuntaan. Aivan sairaan hyviä. Eikö se ole? Ei tässä ole mitään järkeä. Ihan lipus. Täydellinen lentokaari. Ja loppuun tietysti otamme tarkkuuskilpailun. Kaikki lyö 4 palloa ja sit jos ei osu greenille, niin se on -1 piste. Ja hieno. Mutta saammeko kilpailuun jopa yllätysvoittajan? Ei tässä ole mitään järkeä. Jumalauta Jusli, nyt ollaan jonkun ison äärellä tässä näin. Tervetuloa jälleen kanavalle ja Lakiston harjoitusalueelle. Täällä viime vuonna testailtiin uusia Opus wedgejä. Kaikki varmaan muistaa, kuinka siinä kävi. Ei vittu oikeesti! Juha Valvio varmasti muistaa, miten siinä kävi, mutta nyt jälleen. Vähän niin kuin samalla asialla. Mikael Juslin, tervetuloa ja Kiitos. Tervetuloa Opus SP wedgit. Niin tosiaan nimi SP, toi lyhenne tulee nimestä Spin Pocket, ja mitä se tarkoittaa on, että me ollaan itse asiassa täältä, jos tämän lavan avaisi tästä näin, tai lyöntipinnan, niin täältä keskeltä on kaivettu siis ihan semmoinen palanen pois. Ja sitten se ylimääräinen paino, mikä siitä on ollut, niin ollaan siirretty tänne ylemmäs lapaa, ja sillä lailla me saadaan taas jälleen kerran tuotu enemmän spinniä tuohon meidän mailaa, plus että siitä saadaan myös niitä lyönnet vähän matalakaartisempia. Varsinkin kun puhutaan jo nyt 50-metrisiä, 70-metrisiä, niin saadaan selkeästi, että se on matalempi. Eli onko se nimenomaan siis se, nyt kun se painopiste on siirretty tänne ylös lapaan? Eli tästä nähdään, jos katsoo lähempää, niin tästä se näyttää käytössä vähän muhkeammalta tämä yläpinta, ja se johtaa just siitä, kun ollaan siirretty sitä, se paino, mikä ollaan otettu pois tuolta keskeltä, niin tänne ylemmäs. Ja se nyt ei tarkoita myöskään siis sitä, että kun nyt on otettu pala pois lavasta, niin ei haeta siis mitään trampoliiniefektiä. Niin kuin joskus muun muassa drivereissa on näin aikanaan ehkä kokeiltu vähän, miten saadaan mittaa lisää. Että tässä ei ole, niin kuin siitä ei ole kysymys. Wedgin tarkoitus on se, että saadaan se tietty mitta, että se olisi aina se sama mitta niin kuin siinä samalla lyönnillä. Toisia eroavaisuuksia, mitä on tuohon vanhaan opukseen, niin vanha opus oli täysin valettu, niin nyt tähän on laitettu itse asiassa taottu lyöntipinta, mikä tuo vähän erilaisen tuntuman siihen wedgiin. Urat, siinä on vähän terävemmät urat kuin vanhassa opuksessa, just sitä, että saataisiin enemmän kitkaa, varsinkin kun märästä nurmesta kun lyödään, niin spinnit itse asiassa yllättävän paljon tippuu, jos lyödään niin kuin märästä nurmesta, niin nyt kun ollaan saatu nuo urat terävimmäksi, ja sitten semmoinen laserhionta tässä lyöntipinnassa myös, niin se saadaan vaan enemmän kitkaa aikaiseksi, niin että saataisiin ne spinnit, ettei ne tippuisi niin alas. Niin. Eli itse asiassa aika paljonkin on tullut muutoksia yllättävän vanhoihin wedgeihin. Joo, ja toinen asia on vielä sitten, kun puhutaan siitä, että mennään niin 5-8 hypätään niin 50, niin 50 on muodoltaan vähän erilainen kuin meidän vanha. Ja ideana tässä on enemmän se, että tämän pitäisi olla enemmän ulkonäöltään pizzeriin niin topline sun muu, että se periaatteessa niin sanotusti blendautuu paremmin niin kuin kokonaisuutena läpi se koko setti. Mutta johan ne vanhat opukset kerkes vuoden olla. Ja nyt mä kerron sen syy, miksi. Ne oli todella hyvät. Tai ne on todella hyvät. Ne on hyvät. Oltiin tulossa, että ainakaan itse en ole kyllä niin kuin missään muotoa ollut pettynyt. Joo, Ei. Ja siis se palautekin on ollut tosi positiivinen. Ja normaalistihan wedgeissä ne on yleensä 2-3 vuotta, niin kunnes tulee uusi mallisto. Mutta kun näitä alettiin kokeiluttamaan niin kuin meidän tour-pelaajilla, niin lähestulkoon kaikki halusi ne saman tien bagiin. Ja me ei olla ikinä aikaisemmin nähty niin nopeata, että ne haluaisi vaihtaa niin kuin uuteen malliin kuin tässä mallista, niin haluttiin tuoda nämä ulos. Eli periaatteessa siellä on moni meidän tour-pelaaja myös, jolla on ollut meidän kilpailijan wedgit ehkä bagissa, niin nekin on vaihtanut nyt näihin uusiin Opus SP:hen. Niin tämä on ollut meille kyllä niin kuin hurjan hyvä palaute meidän tour-pelaajilta ainakin. Voisin kuvitella, että klubipelaajat ei kuitenkaan wedgejä hirveän usein uusi. Siis sanotaanko liian harvoin. Se on yllättävän, kun wedge lähtee kulumaan. Siis jos pelataan vaikka 70 kierrosta vuodessa, niin käytännössä sun pitäisi joka vuosi uusia wedgit, koska sitten ne spinnit alkaa tippua paljon ja sitten sun niinku periaatteessa, että sä oot tottunut tiettyä spinniä pelaamaan, niin sitten se katoaa siitä, niin
Kyllä mä sanoin, että aika moni saisi aika paljon apua. Ja tämähän on aika hämmentävää, kun mäkin tässä niin työni puolesta paljon näen ihmisiä, että millaisia vetsejä on väkissä. Ja nimenomaan niilläkin, ketkä pelaa tosi paljon, niin ne vetsit saattaa olla 10 vuotta vanhoja. Ja näähän on kuitenkin sen tuloksenteon kannalta ihan todella merkittävässä roolissa. Puhutaan me minkä tasoisesta pelaajasta tahansa. Ja sitten vielä se, että kun ihminen on ostanut ne uudet vetsit, niin että ai vitsi, uudet vetsit, miten hyvältä nämä tuntuu. Ja sitten niillä mennään 10 vuotta ja ne tuntuu 9 vuotta sitten sellaiselta, että ne ei ole niin hyvät. Niin mun mielestä siinä on vähän pieni ristiriita, että näihin kannattaisi panostaa. Ja vähän tämmöisen kamahifistelijänä, kun tuolla näkyy kaiken näköisiä urien terottajia ja kaikkea muita tommosia tilpehööriä tuolla markkinoilla, niin että ehkä kuitenkin sit satsaisin itsekin mahdollisuuksien mukaan uusiin työkaluihin kokonaan. Ja sitä paitsi, jos mennään ihan pilkulleen, niin siinä vaiheessa, kun sä rupeat semmoisella terotteella terottaa, niin ne urat ei ole enää päivääkään lailliset. Että niistä tulee liian isot, että periaatteessa niillä mihinkään klubikisaakaan ei saisi osallistua. Apropos. Mutta pitäisikö meidän nyt vähän vertailla vanhoja vetsejä näihin uusiin? Ja meillä on tuossa Garminin R10, millä otetaan vähän numeroita. Ja sitten loppuun tietysti pikkuskaba. Yes. Let's go. 75 metriä on tässä. Suurin piirtein tässä. No niin, sitten lähtee. Markus aloittaa parhaan pelaajan ominaisuudessa. 5 vanhalla ja 5 uudella ja katsotaan vähän minkälaisia lukemia tulee. Tää on 54-asteinen. Sitten on vaikea huijaa, kun Garmin kertoo totuuden. Niin. 70, mitä tää oli? Se on 73 metriä. Aika ihana lyönti oli tää ensimmäinen. 12 tonnia spinner. Joo. 12 tonnia sano. Se on vasta tuuli, että se saattaa. Ei se vielä tässä kerkeä ottaa. Oliko hyvä osuma? Joo. 8882 oli spinnejä siinä. Joo. Krispi. Pinnasta. 7180, 14 metrinen. Joo. Aika ihania lyöntejä, Markus. Joo. Kivasti siihen. Miksei tuolla ole kameraa tuolla? 9900 oli tässä nyt. Sori, kato, ei kaikkeen nyt riitä budjetti. Ne on ihan tuossa vieressä kaikki. Kengän nauha budjetti, minkäs teet? Jeesus, mitä lyöntejä. Se ei ollut ihan niin hyvä. No kyllä mä ton Jumalauta, mikä ottaisin. sarja, hei. 9097 oli Herra tämä viimeinen. jestas, mikä Aika mies. jeppis. Noniin. Eli siinä yhdessä oli vähän niinku erikoisen isot spinnit. Ehkä oli vähän sellainen... Niin se 10 tonni oli vähän, Joo. se vähän karkas Se oli ikään kuin. 12 Niin. Se, Mutta nyt sitten 5 palloa uudella. Tässä on tietenkin vähän tätä vastatuulta. Vaikuttaako tämä niin tuon spinnin määrään tämä vastatuuli? Ei se kerkeä, kun se ottaa tolta matkalta sen spinnin, niin siinä se Niin. ei se tuuli kerkeä vaikuttaa. No niin, nyt on sitten tää uusi. Näin. Opus SP54, eli siis ihan verrokkimailla tohon äskeiseen. Eikö tää Mikke, tää taitaa ylhäältä olla ihan saman mallinen, eikö se ole? Hyvin pitkälti joo. Joo. Painotus on kyllä erilainen. On. Ja siinä on Tää on raskaampi. kokonaisesti, onko tää painavempi tää kokonaispaino? Tää on varsin On. raskaa. Ja se varsi on raskaampi kuin Okei. mitä meidän edellisessä, niin se tekee kans siitä sen. Joo. Oi, Kun lähti tulisena. oi, kun oli hyvä, hei. Terve. Matalempi kaari. Eikö se oo? 11 400. Ja matalempi kaari. Mä en lyö enempää. Niin tarviiko lyödä? Ei, Ihan helvetin Pitäähän hyvä, meidän hei. katsoa, ettei tää nyt vaan ollut tämmönen kerta. Eli matalempi lentokaari, enemmän spinniä, I like it. Ja sitten mitä isot pojat ennen kuin lyöt mappeni sanonut noista, että vetsit pitäisi aina kuulemma pituuskontrollin vuoksi lyödä matalempana. Et ei missään nimessä tarvi heittää sitä tuonne taivaisiin, vaan pituuskontrolli kuulemma. Joo. Näin kertoo viisaammat, että on aina parempi kuin lyönti on matala. On ehdottomasti sen takia ne haluu just että tommoset, että me rakennetaan niille, että se olisi matalempi se lentokaari. Tää painotus on ihan erilainen. Ja ääni. Ääni, joo, katsotaan. Oi jumalauta, hei. Miten se lähtee noin? 12 tonnia, 12 metriä korkea. Asettuuko seinään? Jumalauta Jusli, nyt ollaan jonkun ison äärellä tässä näin, hei. Joo, mä halusin sen takia, että pääsitte kokeilemaan, että mä vaan niinku höpötän näistä, niin että te näette myös, että siinä Tää oikeasti on jotain. aivan eri tuntunen vetsi, mitä mä oon koskaan lyönyt. Se varmaan, mä en tiedä johtuuko se siitä, että kun siellä on se ontto se kohta, niin se on niinku erilainen soundi ja sitten tää painotus on niinku hyvin erilainen. Aika hyvä, hei. Ihan jäätävän hyvä kaari. Onpa ihanaa. Ja sitten mikä tuossa on tosi tärkeää meille, että ne spinnit pysyy koko ajan 12 samoina. 000
ja 12 metriä korkea. Eikö ne ole aika lailla samanlaisia ollut kaikki? On, ja se On. on tärkeää just, että se, niinku, että se ei saa heitellä. Katsotaan hirveän kohta paljon. noin sun 5 tosta. Tietenkin toisaalta mä oon niin hyvä lyömään, että se on aina... Tämähän on siis mun pelin niin ylivoimaisesti heikoin osa-alue. Puhuu hallitseva kerhomestari Kaikki siellä. apu, mitä tässä on saatavilla, niin aivan sairaan hyviä. Eikö se ole? Ihan älyttömiä Ei tässä noi ole vedot. mitään järkeä. Ihan lipus. Noin. Terve. Melkein kuppi. 12 000. Nyt oli 14 metrinen ja 73, niin kuin, että se meni vähän pitemmälle mitä tuo edellinen, mutta täysin samat Nythän joku spinnit. sanoisi, että taas niin jätkät myy jotain, mutta Niin. tää on niin ihan pelkkää fakta. Kyllä. Eikö se ole? Aivan hämmentävä. Aika paljon vaihtelua oli tuossa Siinä vanhoissa. vanhoilla Niin nimenomaan. vetseillä. Onko viimeinen? Oho. Ja samanlainen. Aivan identtisiä vetoja myös. Ja nui. Aivan jäätävä, siis täydellinen lentokaari. Kyllä. Mä oon aivan hämmentynyt. Eikö se ole? Tää on varmaan se syy, miksi ne on halunnut vaihtaa saman tien noihin noin meidän isot Mut niin kuin pojat. sanoin, mäkin olen nyt aika pitkään tätä golfia pelannut. Nyt täytyy sanoa, että oli niin kuin sellainen tuntuma tässä vetsissä, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Se on kiva kuulla. Eli se, siis kun varmaan tulee tästä painotuksesta ja siitä, mikä täällä on se tavallaan se ontto niin kuin kohta, mutta siis niin kuin todella jees. Ja nyt me saadaan tämmöiset ensi viikolla, eikö vaan, meille. Kyllä mä uskon sen. Kyllä ne tilauksia ainakin menee. Lämmin suositus, katsotaan miten se teillä toimii. Mulla on sama maila kuin Mapellakin, eli 5.4 tää vanha samalla bouncella, eli 12S. Katsotaan. Aika kiva lyö. Oh, Aika kiva lyö. beautiful. Pysy siellä. Nää. 11 600 sano tää nyt. Hyvä. Se oli aika kylkkäri, tuli ehkä siitä. Joo, vetää hyvä spinni. Tuo oli hieno lyönti. Oli vähän tuonne balloon henkinen. 5700. Joo, se oli balloon. Hieno vetsi on tääkin. Tarras maila tuossa taakse vielä, niin siellä löi noin hyvän silti. 7500. Left of target. Jäätävässä piirtää senkin nyt tuonne. Se on vasemmalla. Joo, kyllä se pitää kutis. Garmin näyttää hienosti kyllä. 16 metriä oli tää. 75 metriä. Sitähän me lyödään tässä. Ei ole huono tääkään. Ei hyviä lyöntejä. Joo. 8900. 8900. Hyvä lyönti, Juho. Se valahti vähän pitkä. Menikö se ulos greeniltä? Meni. Joo, mutta kyllä se sieltä löytyy. Onko poki paikalla? Bogi herkkä tää lähipelialue. Se on vähän kevyt. Ei joku hyvä veto. Balloon. Oli balloon 4300. No niin, otappa se uusi tuosta. No niin. Aivan valtavan kova taso. Mua jännittää. Muakin jännittää nyt. Kyllä tää niinku on painavamman oloinen, mitä Mappekin sanoo. Se on, joo, se on, siis, eikö se, Se on painotukseltaan erilainen, kun se on raskaampi. Semmoinen ehkä niinku, katsotaanpa, tää niinku tuntuu ehkä, että tää ei tarvitse kuin nostaa ja antaa tippua. No niin. Vähän kopiainen, mutta Siellä se on sekin. sekin pysähtyy kuitenkin. 10 900. Joo. Krispi. Se oli ehkä aavistuksen sieltä alkupääurasta. Hienoa nähdä, jengillä on omia työkaluja. On tärkeää olla tämmöinen kuitenkin. Mä laitan tuohon bagiin kyllä kanssa tommosen. Hyvä olla tällaisia pieniä. Mutta älkää jätkät tuolla metallisella harjalla harjatko mailoja ihan vinkkinä, vaan se raapii sen pinnan siitä turhaa. Aina nailonia vaan. Good to know. Miksi noin metalliset on olemassa? Se ei ole hyvä kysymys. Miksi Metallica on olemassa? Sekin on hyvä kysymys. Jumalauta, nyt varovasti. Nyt varovasti. Koska nothing else matters. No niin, toinen veto. Aiku oli pehmeä. Vaikka se menee hihaan, niin se oli silti pehmeä osuma. 8900 oli tää. No niin, pistäpä reikää. Joo. 10 400. Och samma på svenska. 10 400. Kyllähän me siellä Liittesiä Bruhoffissa Kyllä. vähän leiras Joo, vettä joo. vähän svenska. Joo, snakka lite. Mikkiä naurattaa tossa. No niin, kolmas. Oi kun oli hyvä. Kattokaapa, kun Juhollakin on matalempi toi lentokaari. On. 10 700. Ja 12 metriä. 12 metriä. Erilainen kaari, eikö se ole? Ja on selkeästi niinku eri, siis jopa itse, vaikka en ole mikään kovin kummonen golfari, niin huomaan ton eron tässä painotuksessa. Joo.
Tää oli niinku perfect lentokaari tää äskeinen. Ja jos me nyt katsotaan, missä nuo pallot on tällä hetkellä, niin noista on jokainen ihan hyvällä puttipaikalla siellä, jos pitäisi Kyllä. mennä niinku oletuksella, että pari tehdään. Kyllä. Kato nyt. Se on low. Helatiiden low. 11 metriä. 9003. Se oli vähän ohkane, Joo. mutta edelleen tää oli hyvä lyönti. Yhtään sellaista ilmapalloa ei ole lähtenyt tolla. Niin, Ei, mitä tää lähti on niin vanhaan. pahimpia. Niin. Joo, Ja niitä ilmapalloja ei saisi tulla. semmonen mikä nousee, mutta ei mene mihinkään. Semmonen Niin. vähän, Yksi vielä, Juho. Ai että. Jeesus. Tossa tulee toi soundi. Joo. Se on erilainen. Toi 11 900. 13 metriä, 11 900 ja istu siihen kuin pieni lapsi. Loistava. On muuten jotenkin tuo. Mitä mieltä oot? Eikö se ole erilainen? Se on niinku, on painavamman tuntunen. Niin ja siis yhtä ainutta sellaista ilmapallolyöntiä ei lähtenyt Juhollakaan. Et kaikki on siinä niinku matalassa ikkunassa, mikä on ihan hito hyvä. Ja spinnit oli keskimäärin reilusti yli 10 000 Juhollakin. Ehdottomasti joo. Ihan siis kaikki niinku siellä erittäin niinku hyvä sektorilla. Joo, ja siis tuo data tietenkin tukee. Ja totta kai uudet vetsit pitääkin sitä spinniä tulla enemmän, mutta tuo lyöntikaarihomma oli enemmän semmonen, mikä niinku, että okei, tossa oli niinku, ja se, että kun nuo parilyöntiä varsinkin, mitkä niinku, kun se nosti ja sitten antoi vaan tippua, niin se niinku jotenkin tuo swingipaino, ihan pirun hyvän tuntunut. Ja se mikä on tärkeää mun mielestä, niin kuin mitä me nähdään näissä, kun me lyödään, varsinkin kun te lyötte eka vanhoilla ja sitten näillä uusilla, että miten vähän se heittelee noilla uusilla se spinni ylipäätään. Että ne on kaikki niin kuin siellä samassa kuin vanhoilla aina, kun saattaa heittää jopa 2-3 tonnia niin kuin per lyönti, niin nyt ne pysyy oikeasti kaikki siinä niin kuin ihan. Kyllä. Konsistens. Nimenomaan. Joo, just se. Onko sulla Juha 5 neppaa? Eiku mikä sulla 5-2 on mulla. Mä oon sen verran lyhyt lyöntinen. on? Ennen kaikkea se. Kun mulla on vähän eri loftit kuin jatkilla noissa vetseissä. Mulla on niinku 4-8, 5-2, 5-6, 60. Mulla on niinku Joo. 4 vetsin taktiikka. Joo. Niin katsotaan mitä tulee. Tämähän on mun leipälaji tää 75 metriä ja Yes. ei ole autojakaan lähellä. Hyvä lyönti. Hei Dop. Joo. 5924, 18 metriä. Jännä, kun Juhalla on vähän korkeampi toi lentokaari, että miten Siis se tulee sitä vaikuttamaan. 5900, se oli ihan ilmapallo. Joo. Okei. Se oli aika korkea, Se oli aika korkea. mutta lyö vaan ihan sillä omalla tavalla siitä menemään. Niin. Joo. Se oli hyvä. Beautiful. No, se oli vähän ohkainen ehkä. Ne 4700. Juhalla tietenkin on nyt vähemmän loftia mailassa, että se vaikuttaa noihin spinneihin. Mutta se on, saadaan kuitenkin verrata omaa lyöntiä. Jos se Joo. pääs 5-numeroisille tuolla uusilla, niin hakaat. Joo. Ui. Hyvä Se lyönti. oli hyvä, joo. On se taitava. 5800. Joo. No, nyt on korkea, mutta on myös hyvä lyönti. Ei istuttaa sen tollaan. Joo. Yes. We like it. 5100. Yksi vielä. 19 metrinen, päivän korkea. You ain't seen Mitä just nothing puhuttiin, yet. että pidetään vetsit matalina? Ihan jäätävää. Joo. Se oli hyvä. Beautiful. Oi. Se oli melkein kupis. Upottaa. 4666. Sellaisia. Okei. Noniin. Noniin. Mutta ne oli ihan hyviä lyöntejä. Oli. Kyllä. Alkaa vähän satelemaan Nyt on tässä. jännä nähdä, että miten tässä nyt Juhalla käy, koska noi oli aika korkeita. Mm. 18-19 metristäkin. Grindi on sama, eli 10 S ja lofti on sama, niin ihmetellään. Noniin. Ja matala. Merkittävästi matala. Siis ihan jäätävästi matala. 12 000 takakierrettä. Sulla oli äsken oli semmoista korkeus. 5000. 67 metrinen, mutta 11 metriä, kun sä löyt äsken 18-19 metristä. Ja siis aivan jäätävä ero tuossa swingipainossa. Se ihan siis niinku merkittävä. Jos tää oikeasti nyt pysyy tällaisena, niin sitten me ollaan ihmeiden äärellä tässä näin. Kato, Kato nyt. herregud, täydellinen. Vähän lyhyt, mutta 11 700, 13 metriä korkea. Morjes. Ihan älytä. Semmonen 6000 tuli lisää spinniä. Ja Nyt tulee aika paljon vettä. Voi voi. No tää on tämmönen. Näitä väistelee vielä. Hetken sataa. Joo. Toikin oli hyvä. Joo, vähän vinovaa. 8731, 15 metrinen. Joo. Se rullas vähän yli. Mut siis todella niinku On todella ihan valtava ero. näti oloinen tää lyönti. Toikin oli 15 metriä vaan korkea, vaikka se oli vähän tommonen muffi. Joo, loistava hei. Siis ihan älyttömän hieno tuntuma. Aivan poskettoman hieno tuntuma tässä mailassa.
Ei kahta puhetta siis. Tää on ihan eri peli kuin toi. Se ei nyt antanut tietoa sieltä. Okei. Se oli vielä hyvä, koska toi pallo tuli jopa vähän takaisinpäin. Niin. No niin, vedäpä samanlainen. No, se on vähän korkeampi, Vähän mutta korkeampi. ja vähän pidempikin joo. Ei se nyt ota niitä, kun sataa vettä. Meidän on pakko ottaa tauko, hei. No niin, rain delay ja nyt jatkuu Juha Valvio 4. lyönti. Mut kuten todettu, niin ei noin hirveästi tuolta niinku karkaa mihinkään, vaikka se nyt on niinku Niin. ihana vetsi. Ja hieno duffi. Siihen heti rain delayn jälkeen. Perkele. Ei mikään karkkaa. Vittu mä sanon saatana. ei enää niinkään karkkaa. No ei karkkaa, edes boksissa. Ei karannut vittu edes tästä laatikosta. Yes. Hyvä. Beautiful. Beautiful. Oikein hyvä. 10 336 kierrettä. Morjes. Ja 14 metrin korkeuden 67 metrinen pläsäytys siihen. Erittäin jättebra. Otetaan tuolta Jussilta pari rekvisiittapalloa ja Chrometorax. Äsken oli 20 palloa tässä. Mies on lyönyt 4 ja we are the boss. Vähän se on nyt korkea, mutta No, se oli hyvä. 8200. Siinäkin Joo. oli kuitenkin 3 tonnia enemmän spinniä kuin niissä sun omalla lyödy. ihan siis aivan jäätävä tatsi. Toi tuntuma on niinku, se painopiste on vähän eri paikassa jotenkin, niin se, niinku, se lähtee paljon vaivattomammin. Että ei tarvi niinku yhtään puristaa, että antaa vaan mennä, niin se on niinku, tykkään paljon näin niinku klubipelaajan ominaisuudessa. Ihan mielipuolisen hyvä. Huhhuja. Joo. Aika semmoista Where can I sign? tavallaan faktaa tulee, että kyllä se toimii. Suunnitteluosasto on tehnyt hommansa. Kyllä. Häh? Vaikkakin okei, tässä nyt oli pari astetta enemmän loftia kuin teillä, että sen takia ei ehkä niinku, lähtökohtaisesti kaari saattaa olla vähän korkea. Mutta tässä verrattiinkin sun niin, vanhoihin oma, niin. versus tähän uuteen. Niin. Niin, tai siis sullahan oli vähemmän loftia, että pitäisi lähteä matalaan. Vähemmän, niinhän mä sanoinkin. No mä sen täällä oikealla vetsillä toisen kuin Juho välillä niillä rauta 4 ja rauta 7, mutta ei sentään. Joutu palaamaan johonkin toiseen videoon kuittailemaan. Mutta ei se mitään. Meillähän ei ole ikinä palattu mihinkään vanhoihin videoon koskaan tässä. Esimerkiksi tämänkin alkujuonnossa palattiin vuoden vanhaan videoon. Niin. Sen takia meillä on muun muassa tyhjiä parkkiruutuja tänään varattu täällä ja lyödään eri suuntaan. Silti ne on riskipaikkoja, siitä huolimatta. On, varsinkin nyt, koska seuraavana vuorossa on kuvaajamme Jussi. Mistä mä oon niinku positiivisesti yllättynyt se, että A, ei yhtään kylkkäriä. Joo. Ja siis niin paljon vähemmän tämmösiä, oikeasti jätkät on lyönyt tosi hyviä lyöntejä. Helvetin hyviä pelaajia. Ootte. Niin, mitenkään en halua pilata bileitä, mutta hold my beer. Joo. Herregud! Joo. Joo. Herregud! Se oli vaan kylkiseen. 14 metriä 6900. Noni. Noin. Loistava lyönti Noin. Jussi. Ja siihen istuu. 8700. Käänny sinne ottaa, että mihin ne menee. Hieno Jussi. Ja toi oli hyvä veto. Titta på bollen bara. Näin. Loistavaa. Ihan puhdas. Ihan puhdas. Kiitos. 6100. Joo. Jees. Upea osuma. Vähän pusket. Pusku Jussi. 8100. Hyvä lyönti. Joo. Tää on nyt mielenkiintoista nähdä, että onko se muutos. Niin no. Niin. Jees. Loistavaa. Puhdas. 6100 oli tällä. No niin. 15 Joo. metriä. Hyviä vetoja Jussi. Kyllä, Joo. kyllä. 15 korkeutta. Siitä. Noni. 5-4. Ja mikä niissä oli about korkeus nyt? Niin on No ne niinku- oli semmoista 15 vähän matalempaa, mutta Joo. älä välitä korkeudesta, me halutaan Joo, spinnejä. Spin. Joo. All right. Ja täydellinen. 9012. Joo, 12 metriä 9000. Mikä lyönti? Ihan täydellinen Joo, veto. tämä kai nähtiin mitä mä löin. Ihan jäätävä. Ja ihan eri kaari. Ihan eri kaari, kun otti Joo, uuden toi maailman. oli tommonen aika hyvän näköinen. Oliko se hyvän tuntunut? Olikin. Mm, Olihan se. sekin toimii. Toimii nätisti. Noin. Ei jää vähän. Se oli vähän ohkainen, eikö se Joo. ollut? Joo, mutta silti korkeudet pysyi ihan lapasessa, että 13 metriä. Joo. Joo. 6700. Se on enemmän nyt kyllä lyöjä, mutta
kuin vehe, mutta Pitää alkaa teille tämmöiseksi viralliset palloasettajat, No kun te niin. aina painatte tuonne kuoppaan. On forecadit ja sitten on palloasettajat. niin. No niin. Nui. Hyvä. 8500. Okei. 14 metriä. No niin, viimeinen pallo. Lyödään hyvin. Voi olla hyvät spinaatsiot tossa. 8100. Joo. Loistava lyönti, Jussi. Aika hyvin asettuu. Hyvä lyönti oli. Oli. Ihan mielipuolisen hyvä. On hyvä. Ja mun mielestä se on tärkeää niin tässä näin on se, että nyt kun meillä on eri tasoisia pelaajia, niin. Niin. se oikeasti toimii kaikille. Niin, että se ei nimenomaan. vaan toimi Kyllä. Mapelle tai... Joo. Juuri näin. Ei voida olettaa, että Jussi painaa tuosta 5-12 000 spinniä, koska pelitasokin on eri. Mutta siis edelleen Jussilla on tuplat spinnejä tässä niin kuin verrattuna niihin aikaisempaan. Että ihan Niin, toimii. toimii. Vita ja Pro. Hashtag yhteistyö. No Nikke Linnelläkin tuplas annoksen, niin se heti meni paremmin. Alko tanssia. No mutta hei, voidaanko me nyt tästä niin kuin vetää semmonen niin kuin johtopäätös, että ei tuo Jusliini puhunut ihan paskaa? No ei se puhunut kyllä ihan paskaa ja huomaa, että on muutoksia tehty. Ja ne toimii ennen kaikkea ne muutokset, mikä tässä nyt todennettiin tässä viimeisen vartin aikana. Mä en osaa niin kuin sanoa, että oliko tämä niin kuin tuntumaltaan niin kuin paljon parempi. Se oli erilainen, mutta se mikä mulle merkkaa ihan älyttömästi on se, että se lentokaari oli just se, minkä mä haluaisin lyödä hyvällä vetsilyönnillä. Ja sitten numerot puhu sitä faktaa, että lyöntikaari oli matalempi, merkittävästi enemmän spinniä kuin mitä mun aikaisemmalla mailalla. Niin sillä perusteella en miettisi sekuntiakaan, että kummat ottaisin backiin. Mutta nythän meillä onkin sitten se mielenkiintoisin vaihe kuitenkin tässä videossa, eli kuka pystyy adaptoitua nopeiten. Eli mehän otetaan nyt sitten tarkkuuskilpailu vielä tähän loppuun, että päästään vähän naureskelemaan. No niin. Iloitsemaan. Asia kunnossa. Asia kunnossa. Kaikki lyö 4 palloa ja siellä on tehty tiista-alue. Meillä on nyt 75 metriä matkaa, niin siellä on 3,5 metriä on niinku sädereiästä. Eli kun 3,5 metrin päähän osuu reiästä, niin siitä saa 3 pistettä. Ja greeniosumasta saa 1 pisteen. Ja sitten jos ei osu greenille, niin se on -1 piste. No niin, yes. Eikö vaan? On hyvä. Joo, Yes. ja hävinnyt tarjoaa perinteisesti voittajalle pitkän lonkeron. Ja lounaan Ja lounaa voi ottaa sekin. No niin, selvä. ja kylvetys. Let's go. Joo. No niin, 54 asteinen. Ja katsoin, nyt otettiin uusi testeri Cavity Back. On vähän erinäköinen, mutta katsotaan mitä se tekee. rohkea veto tolleen. Niin Joo, mutta kylmiä. Ammattilainen tietää, Samoin, mitä Jussi. tekee. -1. Ei tosta tule -1, tai tuleeko, jos se asuu green? Tulee. Jos ei se Tuleeko? osu green. Ai, Nyt täytyy ottaa ai sitten se se menee silleen. tarjolla olevat 8 pistettä. Tavoitteena on päästä plussan puolelle. Kyllä. On hyvä lyönti. Ei On. käänty vähän On liikaa. hyvä lyönti. Joo, ei mahu. 1 piste. Niin ollaan nollilla. Nollilla. Hyvä Jussi. Joo, Hyvä. mutta heti kun teki bogin, niin otti heti bogi pois kortista. Kyllä, juuri näin. Tää on niin tosi pelimiehen merkki. Joo, lennä. On Mennään nyt vähän. 3. On hyvä. Mene perille. Ja toi oli hyvä veto. 1 piste. Onko? Mä luulen, että se on ehkä 1. Eli ollaan plussalla nyt. Joo. 4 on mahdollista. Ei Tukava Se puski. on vähän aukeaa, mutta Hyvä Istu mitta. siinä. Greenillä. Hyvä mitta, Hyvä, mutta Jussi. puski ohi. 2 pistettä. Noniin. no se on mun mielestä aika kova suoritus. 3 greenillä 4 pallosta ja siitä 2 pistettä, niin aika kova suoritus. Joo. No ei se nyt, kyllä me nyt enemmän haluttiin. Kyllä minua jännittää, että saaks mä yhtään. Niin. Joo, siis 4 pistettä on jo niin tosi hyvä mun mielestä, koska Juu. niin No on. pieni painetilanne, niin siinä äkkiä tulee se yksi kylkkä. Niin on. Duhuvi. No niin, Juhavat Valvio, millä mailalla sä lähdet operoimaan? Tää on vastaavanlainen 52 asteinen ja 10 S grindi. No niin, katsotaanpa, miten suoraan Meri-Vantaalta lakisto on saapunut. Kirurgin veitsi. Mökkitikka. No hello, oli hyvä kaari. Oli hyvä pusu. Arvonen. Oli tosi hyvä pusu nyt ja nyt se lähti niinku me tykätään. Joo, varmasti oli, nyt ei ole enää tutka päällä, mutta näytti, että on myös aika paljon spinniä. Se oli hyvä pusu. Mun silmätutka sanoi, että jopa 13 000.
Olisiko jopa ollut 14? Joo. Nyt No on nyt. ihan piikki suoraan lipulla Nyt. vielä. Nyt. 3 pistettä. Mä sanoin, Kyllä että se on mä siellä. sanoin, että 3 pistettä. Kyllä se on siellä. Hieno lyönti. Se oli todella hieno. On. Tosi niinku, nyt On löytyi se. toi niinku fiilis tosta. 4 jo. Nyt voikin seuraava lyödä pakettiautoon, mutta siitä tulee miinuspisteet, ne ei viitti. Oi, kun oli vähän kova, mutta se istuu kyllä. Se on siinä. Tulisiko 3 pinnaa? Jaa. Se on ulkona varmaan. Jäi se. Onko forella vai green? Fore lasketaan. Ei tietenkään laske. Ei tiedä. Forella. Mikä? Eli 3 pisteessä. Kyllä mä sanoisin, että... Tuliko Miikka? Ei, kun mä sanoisin, että se on 5 pistettä. Okei. Sulla on 5. Jumala ei. No. Pannaan 8 tää homma, niin loppuu se vittuilu. Ai se on lost. Se on gone. Se on gone. Joo, ei loppunutkaan vittuilu. Ei sekään niin ihan huono Ei lyö. se huono, oli vähän kova vaan se vika. Niin. Tää on paras mihin mä pystyn. No aika hyvin pystyy. Siis herra, siellä on 5 pistettä pohjilla. Ollaanko me siinä? Eli siis Fore ei oo piste. Ei. Ei. Kriini osuvasta piste. Joo, fempoang. Ei, kun Miinus 4, yksi koska siitä. Se viimeinen meni yli, niin siitä tuli -1. Quattro bang! No, Hyvä suoritus, hei. Oikeesti hyviä lyöntejä. Kiitos, kiitos. Ja siis tuosta, että saa edes yhden siihen. Niin, sen verran mikä oli siinä lähellä, niin se oli siis 3 fiittiä alastulojäljestä. Kyllä. Elitis. No niin. Mannisen Juho laittaa sitten. ja mikä maila? No se on nyt tää sama 5-4, 10. Sehän löi äsken ihan täydellisiä vetoja. Niin sehän, mutta Juho on hyvä pelaaja. Niin on. Juholla on joskus aina kisatilanteessa sit saattanut vähän kupolin vettä. En muista tuommoista. En mäkään enää muista. No niin. Ai, jumalauta, Toi sä on et ole muuten ikinä kol- lyönyt noin hienoa Se on 3 vetsille. pistettä sit siinä. Olipa hieno lyönti, hei. Kyllä se on piste ainakin. Todella makea veto. Kiitos, se oli Se oli oikein, se oli niinku matala ja Joo, just tämmönen niin kuin... nätti. Ihan täydellinen kaari. Oli. On. Ei ollut kevyempi kuin kovempi. Perätti vähän hihan, mutta Se on nyt... on greenillä. Se on see or so. On todennäköisesti Onko? jo greenillä, mä näin mä väitin. No niin, joko 2 tai 0 on pistetilanne. Ei kun 1. Niin, 2 tai 0, joo kyllä. Joo. Hyviä lyöntejä kuitenkin yhtä kaikki. Oi kun nätti Ja lyönti. nyt on 3 pisteen veto. On. On. On oltava 3 pistettä. Se oli todella hieno. Mikä kaari lähtee koko ajan? Niin. Hyvä maila. Niin. Mikellähän muuten ei lähettää 1 maila mukaan ollenkaan. Vähän niin kuin Mappe viimeksi oli ottamassa sitä yhtä mukaan. Mutta sillähän on nyt jumalat 5 pistettä. Lyökö se 5 palloa? Ja pää kestää. Kyllä. Pisteen lyönti sinne ja 5 pinnaa. 3 pistettä. 3 pisteen lyönti. Ja nyt! Very good. Nyt! Voi purkaa. Jumalauta, käypä laskee ne sun pisteet sieltä. Uskomaton mies. Hyvä Juho. Uskomaton mies. Nyt on nimittäin Mannisen poika aika lähellä voittoa. Laittako paineet ammattilaisille tuohon loppuun? Kyllä. 8 pinnaa, siis se oli ihan jäätävä. Niin 4-8. Ja nyt pitäisi tulla sitten, nyt odotetaan tuommoista 12 pinnan suoritusta. Se on mini. Vähintään. Herregud! Herregud. Hyvä Juho. Mikä sulla on maila? Mulla on tää sama kuin Juholla oli, tää 54 asteen. Se on tärkeä. Juho, golf on koetellut Juhoa viime aikoina niin kovasti, että se on hyvä, että nyt tulee onnistumisia edes Kyllä. harkka-alueella. Hyvä Juho. Mä oon vilpittömästi onnellinen sun puolesta. Hyvä Juho. Tässä taas huomataan golf, se koettelee, mutta se ei hylkää koskaan. Se ei hylkää. Aina, Se ei ja koskaan näitten hylkää. tämmöisten tunteiden takia sä aina lähet uudestaan. Kyllä. Vaikka sitten saattaisi joskus kisakiekka jäädä 9 reikään. Niin Ja se, että tämmönen tulee maksaa sen 200 tuolla kaupassa, niin se on aika halpa hinta siitä, että saat ton fiiliksi. näin. Tiedättekö, syke Katsotaan. No syke ei ole päällä, mutta aika paljon on. Sanotaan, että Karmin näyttää. Ei, se kertoo, että olet todella onnellinen. Tänään ei ollut pelle naamalla. No on todellakin. Paljon Jussilla oli? 2 pinnasta 5 pinnaa, siitä 8 pinnaa. Nyt 2-4 ja siitä 8. nyt 16. Noniin, no mennään sitten. Oikeasti mahdollisuus voittaa mappi. Mulla on semmonen tunne, että mä duffaan tänne eka. Ei se duffa. Ei kato. 3 pistettä. Joo, 3. Mä on vähän turhaa se, että ekaa kertaa mahdollisuus voittaa mappi. Ehkä sitten kuitenkin. Kyllä se laittaa aika lähelle ainakin tuon heti eka.
Joo, ja jos laitat kuppiin, niin siitä saa 10 pistettä. Mutta sulla oli 2 kolmosta. Eikö miten sulla oli? 2 oli Jos kolmosessa. lyö kuppi, niin siitä saa ihmisen. Niin. Oli vähän kova osuma. Istu. Jaha. Elä nyt mene pois greeniltä. Kato, kun se valuu. Se meni pois Se greeniltä. meni pois greeniltä. En oo iloinen. Nyt pitää saada loput tohon 3. Mitä kestää kasetti? Joo, kestääkö pää? Kyllä kestää. Ei kun meneekö vähän vasempaa? Game over. Eli mulla on nyt 4. Joo. Ei oo kukaan 3. 3 3, pistettä. kun se meni se yksi. Ainoa ohi. mahdollisuus, Aivan. jos saat säkkiin, niin sillä voitat. Onpa hieno lyönti. On hieno lyönti. Lyhyt. Hyvät naiset ja herrat, onko tämä todella Huomaan tapahtunut? Varmistetaan. Nyt annan Elämme jännityksen ettei hetkiä. käy niin kuin naisille siellä lätkä MM-missä silloin kerran, että tuulettivat jo voittoa ja sitten hävisivät. Mutta se ei kyllä, ei palata, no nämä on näitä urheilutapahtumia, mitkä, siellä oli oikeusmurha, mutta tässä ei ole oikeusmurha. Kato, on se ulkona, kato, se on pihalla toi yksi tossa. Ensinnäkin lämpimät onnittelut Juho Manniselle, ei pisteen, vaan usean pisteen voitto. Ei meistä ollut mihinkään. Joo, täytyy sanoa, että on jopa niin hämmentävä tilanne, että ei osaa olla edes kovin iloinen. Mut mä haluaisin nyt kysyä Mikeltä, että nyt kun sä näit, kun 4 eri tasosta pelaajaa käytännössä löi näitä uusia vetsejä, niin mitä sulle jäi siitä käteen näin niin kuin tuote-eksperttinä? No siis sanotaan se, että mua ilahdutti tietenkin se, että nämä oikeasti toimi niin kuin jokaiselle noin niin kuin eritasoisille pelaajille, että se oikeasti tuotti enemmän spinniä, se oikeasti tuotti matalempaa lentokaarta. Et helpostihan näistä aina puhutaan, että onko tämä pelkkää markkinointikikkaa sun muuta, mutta nyt meillä on ihan niin kuin dataakin siitä näyttää, että tässä on oikeasti tapahtunut iso muutos näissä. Tekin pääsit todistamaan sen. Mulla on semmoinen kutina, että se menee harrastepelaajankin bagiin aika nopeasti. No Ja myös kyllä. ammattilaisten bagiin. Kyllä. Saatto, että tuossa nyt yksi puuttuu. Yksi Mun pitää itse asiassa en laskea. tiedä mihin meni. Mihin lie meni. Mutta sitten kiitoksia, että saatiin testaa nämä. Ei, kun tää on ihan mahtavaa aina. Eli nämä on nyt sitten tullut kauppoihin, Kyllä. joten itse kyllä ajattelin saman tien, että mihin voi laittaa nimen alle, että vaihdetaan noin 14 omasta bagista välittömästi. Joo, ei tarvi varmaan jatkaa, että mikä mieli mulla on noiden kisasuoritusten jälkeen. Että kyllä nämä on aina kivoja. Kamahipistelyssä on oma juttu. Ja sitten vielä ai että tää oli kyllä hieno kokemus. Ja nyt tätä, vaikka mitä tapahtuisi jatkossa meidän videossa, niin tätä multa ei kukaan ota. On muuten hei, videovoitto. On harvinainen henkilökohtainen ensimmäinen. Jopa. Ehkä. No ei, se nyt Ei, mutta sä oot ihan oikeassa. Kukaan ei voi viedä pois. Ei ota kukaan. 3 vuotta. Siinä meni 4. Ja seuraava voi mennä yhtä kauan. Niin. Mut ei. No mut hienoa, hyvä. Hei, tilatkaa kanava, tilatkaa noit vetsejä. Ja lonkero maistuu tällä hetkellä Juholle nyt sitten. Kyllä. Ilmanen. Matteeksi. Hyvä jätkä. Kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos jätkä. Hyvä Juho. Mitä kestää kasetti? Så där Markus. Onko valmis? Fem slågar med gamla och sen 5 slågar med ny. No niin, mulla on siis 54-asteinen. Yes. Okay. Otetaanko suomenkielinen juonto kanssa vai? Otetaan. Joo. Mä oon siis todella vaikuttunut. Todella vaikuttunut.